Sa... Oikeesti. Oh, voi soittaa. Moi moi. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Ok, ota hetki, mä laitan nopea filterin. Niin, tää on kyllä upea tää mun filteri, tää on tämmönen hieno mustekala. Munkin on tosi kiva. Jep. Tämä on tosi söpö toi sun nalle tossa. Niin. Kiva, kun Duos pystyy käyttämään filtreitä. Niin. Olisi kiva, jos WhatsAppiinkin tulisi sillain. Mut puhutaanko vaikka... Mut Siri. No? Mua jännittää mennä ratsastaa. Mikä mä menen? Jep. Muakin. Ketä sä luulet, että sä meet? Mä menen ehkä... En mä tiedä. Harmi, että sä et tuu tänään tolle... sportin tallille. Kun sä meet niin, sinne mä en sun katso toiselle, päähänsä. Kun sä meet sinne sun toiselle tallille. Niin. Mä en mene tänään mun toiselle tallille, mä menen tonne sportille. Kato, kun äiti sanoi, että me ei viedä turhaan mua. Ai niin kuin kahteen paikkaan. Moi, mitä te teette? Vilma, lähde pois. Hei. Sori. Joo, mutta äiti sanoi, että mä pääsin vaan sinne, pääsen sinne. Yksi kerta viikossa. Mut mä sanoin sille, että jos sä et päästä mua kaksi, niin sitten kun mä rakennan sulle, niin sä antat nyt mun kaksi. Muten mä eniten menen kyllä tossa mun lähitallilla. Joo. Puhutaanko vaikka siitä hevosmessuista? Joo. Siis, mitäs kaikkea me aiotaan pakata sinne? En mä tiedä. Odotki. Äiti! No? Meillä on ruokaa. Mä teen vielä. Okei. Joo. Niin mitä me tehtäis siellä? Tai niinku, otetaanko sinne ainakin, kun se automatka kestää melkein 2 tuntia, niin otetaanko vaikka niskatyynyt ainakin? Joo. Okei, joo. Sitten otetaan jotkut viltit. Tehän haluamme mukavaksi siellä autossa. Joo, ja sitten tyynytkin. Jep. Mulla on semmonen aurinko- ja pilvityynä, niin otetaanko vaikka ne? Joo. Ota. Mä menen kysy yksi juttu äitiltä, niin odot täällä hetki. Joo. Yeah. Mikä kestää? Joo niin, että mä menin vaan kysyä mun äitiltä siitä heppamessuista, niin se... joo siis moi, eli me tullaan siis hakea sit teijät sieltä. Lähin nyt. Joo. eli siis pääsitkö meille yöksi lauantaina? Ehkä. Okei.
Oota, mä kysyn mun äitit vielä. Noin. Pääsitkö? Joo. Okei. Mutta mun täytyy ihan just lähteä sinne tallille, niin... Ai joo, munkin. Ai siis sana, mun pitää nyt alkaa laittaa, niin mä soitan sit sulle matkalla. Joo, mäkin soitan sulle vaikka matkalla. Jos... tai soita se vaan. Joo, moikka! Moikka! Vicker! Oh, Mai soittaa. Mai? Ei kun... Kakkas ei vastannut. Se just lopetti. Soittaako se uudestaan? Yes! Mai mai! Moi Siri! Miten menee? Ihan hyvin. Siis kun sä soitit mulle, niin mulla tuli semmonen taustaksi semmonen heppa, koska mä oon laittanut sen semmosen villihevosmaiseman. Mä oon täällä just hakemassa Vickeriä. Me ollaan menossa, me ollaan kohta linna. Mä soitan sulle ihan kohta. Joo, moikka. Moikka. Ja taas. Mä laitan sille sydänemojin. Noin. Oikeesti! Miksi mä puhun tällaisella? No. Mä laitan vielä filterin. No moi moi. Moi muuten. Siis kun sä kysyit, että kelläköhän mä meen. Niin, mä en siis mene ratsastustunnille, vaan mä meen Vickerillä. Mä menen kattoo, kenen mä meen. Joo. Mä menen Söllil tunnille. Ujumpe. Sorry. Ja Lotta menee Rosella ja Mona menee tähdellä. Niin meillä alkaa kohta estetvalkku. Niin mä menen nyt alkaa laittaa tota rölliin, niin me voidaan puhua samaan aikaan. Okay. Moi rölli. Niin tota, mut siis joo, mä menen kans hyppiin esteen tonne sportin tallille, mutta kun siellä on se maneesi sillain niinku oudosti laitettu, et sinne ei pääse, kun siellä on kaikki tallin hevoset, koska se talli muuttaa. Niin on se muuten tietoinen, että toi sportin halli muuttaa. Ai joo, mä sain just tietää. Hei Mai! No, voidaanko vaihtaa? Ei, miksi? Koska tää on mun oma heppa. Ai jää. Mitä siellä tapahtuu? Hei Mai, voidaanko vaihtaa? Ei, miksi? Tää on mun oma heppa. Okei. Okay. Ketä noi oli? En mä tiedä. Ne on vaan toi Lotta ja Moona. Mun pitää nyt mennä. Okei. Moikka! Moikka! Sori Felix, et sä? Vicker tulee tänään estevalkkuun, minkä Heli pitää. Ja sinne ehkä tulee joku toinen ratsastaja, mä en oo ihan varma, mutta... Saattaa olla yksäri, mutta... Mitenkin... No niin, Vicker.
Oskari Felix.